Moi ja tervetuloa taas Anna-kanavaa. Niin kuin te kanavaa. Niin kuin näette tässä, välissä mä oon ehtinyt varmaan lisää, ja mä tykkään aika paljon piirtää, ja oon ihan ok siinä. Tuntuu jo vähän niin kuin melkein kovempi, jolloin taas laajentuu. Niin, kun se on niin paljon, että näkyy just niin vähän silleen niin kuin kärsittyjä. Puhuttu vähän, vaan